meikäläisen eteen käskyantomuoto on siten, että Hunteri suoraan mun eteen. Hapa tähän meikäläisen eteen nyt. Hyvä. Hapa polvelle siihen Hunterin polvelle. Hunteri kokoaa sun porukka sun taakse. Medikaaliukko tänne. Juks, CNR, Juuba. Joka oli slogani hyvä. Ja ihan viimeisenä tänne tulee sniperit. Ja Juuba vielä siellä. Ottakaa sininen väri. Crimson. Väritä porukka. Sininen, keltainen oli nää. Ja pistä ne radiokanaville. Roger. Ja ota YKt kaikkien kanssa. Mä tulen. Yes. Hunteri on siinä paikallaan, sillä oli väri sininen, eikö näin? Oikein. Kyllä, ja kanavan ryhmällä oli 1 ja johtovitosessa. Kanava 1 johtovitosessa. Jes, siitä sitten... CNR onnistuu värin laittaminen. Toista oli värinä keltainen. Pitää vaihtaa toi tiimin väri siniseksi. Nyt 2 kanavaksi ja 5 johtokanava. Joka tapahtuu miten? Eli Control Windows pohjaan. Sieltä Team Management ja... Laittakaa kuikki ja Bakusson ja Dimexin keltainen väri ja juurikin näin. sitten Mikä sun väri muuten? Sulla oli joku väri. Koska se on siis partio. Meillä ei ole radion kanava on 1. Jos meikäläinen menee tonttiin ja tarvitsee johtoa kiinni, niin se löytyy kanavalta 5 yhdestä radiosta. Juu. Keltainen väri ja 2. kanava. Logoni olikin jo punainen. Onks meillä Erkka joku sininen radio kanava 1 nimenhuuto? Joo, lyhyt radio 3 kanava, numero 3. Juks. Numero 3. Numero 3. Yes. Ja mulla on pitkä radio, niin mä saan tonne johtoonkin yhteyttä. Anyways. Onko nämä radiot muuten silleen, että voi puhua toisen päälle vai pitää odottaa, että on lopettaa? Hunteri, 5 joko. 5. Hapa 5 joko. Hapa. Loistava. Bravo, Alfa, YK. Alfa, Bravo, YK kuulee. Loistavaa jätkä, tämä meni kerralla. Harvinaista. Alright, seuraa käsky. Tilanne. Venäjän ydinaseisku uhkaa välitellen. NATO-joukot on kommennettu suorittamaan ennaltaehkäiseviä iskuja ennen kuin tilanne eskaloituu lisää. Kartta auki. Tehtävä. Anteeksi. Tehtävä, joo. Joukkomme siirtyy lähtöalueelta Tsykorin alueelle. Tuhoaa vihollisen jalkaväen sekä 6 ohjuslavettia. Alfa siirtyy pohjoisen LZ ja siirtyy sieltä Jalan suoja-asemaan. Alfa valmistautuu eri käskystä hyökkäämään kohteeseen, tuhoamaan vihollisen sekä 6 ohjuslavettia. Bravo, eli sniperit, siirtyy eteläiseen LZ ja siirtyy Jalan suoja-asemaan. Bravo tiedustelee vihollisen vahvuuden ja toimintakyvyn sekä erityisesti tiedustelee ohjuslavettien sijainnin. Bravo valmistautuu tuhoamaan vihollista eri käskystä. Medic liikkuu Alfan mukana ja toimii siellä, missä tarvetta on. Painopiste pitää miehet hengissä. Johtamisen periytyminen Chakal, Crimson, Hunter, Haba, Eas. Toistan. Chakal, Crimson, Hunter, Haba, Eas. Radiot. Alfa sininen, Hunter 1. Alfa keltainen, Haba 2. Bravo Sniper, Eas 3. Ja Alfan johto sekä medikaalin 5. Ja pitkä radio joku verkko 1, Chakal, Krimi ja Asdani. Ja ekstrakti Alfa täältä pihasta jostain, eli tiedustellaan sitä ländäriä jatkuvasti, kun ollaan täällä, että mihin me saadaan kopteri alas sitten ekstraktiin varten, kun tehtävä suoritettu. Ja Bravo EAS sama LZ kuin saapuessa, ellette parempaa löydä sieltä kohteesta. Ja poistuminen siinä järjestyksessä JV ensin ja sniperit luikkii perässä. Ja toteutuksesta sen verran, että rauhallinen ja riittävä hidas suoritus, jotta kaikki menisi kerralla edes kohtuullisen hyvin.
Ja painopisteeksi jotain pitää huolta taistelijaparista. Sekä sellainen toinen painopiste, että radiokanavat ja johtaminen pysyisi aika siistinä. Crimson lisättävää. Oliko meillä jotain juttua mahdollisista kasuaaleista? Tuodaanko pois? Emme ota yhtään haavaa, niin se on sillä selvä. Ei Se on tarvetta keskustella. Kyllä. Ei. Joo. Otetaan medikaalista vielä oma spiikkikohta, mutta hyvä kun sanoit. Onko muita medikaalin lisäksi? Ei muita. Minulla on enää. Jees, niin valmistautu kertoa sen respa-asian. Ja sitten mennään partiojohtajiin. Hunterille tai Ei kysyttävä. Haballa jotain. Selkeä on. Eas. Tää on ihan selkeä. Sukat pitkät harmaat hukassa. Häväri. Pääsiäishäväri. Pääsiäishäväri, joo. Otetaan tuo medikaalispiikki ja sen jälkeen niin sniperit saa lähteä samoin tein. Medikaalispiikki, Dani. Kuoleeko jengi? Pysyykö jengi hengissä? Miten respat? Joo, mä oon vähän tähän testiksi muuttanut asetuksia, mutta ei pitäisi ihan pienestä nyt kuolla. Medikaali on tärkeä. Muistakaa antaa CPR, jos ei löydy pulssia, niin käytännössä medikki voi sitten käskyttää, jos joku olisi vieressä, että antamaan CPR niin kauan, että medikki käskee lopettaa, että medikki saa rauhan hoitaa, niin ei joudu sitten respaamaan, vaan pystyy jatkamaan sitä sitten suoraan. Ja medikki on nopeampi hoitamaan kuin normaali äijät. Eli jos teitä pitää paikata paljon, niin antakaa medikin tehdä se on paljon nopeampi kuin te. Samoin medikki on ainoa, ketä voi pistää nesteitä. Medikillä on 4 pakkia, ne on kertakäyttöisiä, mitkä käytännössä palauttaa stabiloidun potilaan niin kuin oikein hyvän kuosiin. Mutta nyt on vain 4, hän käyttää niitä harkiten sitten. Jos tulee respa, niin se on tällä hetkellä tähän näin meidän koptereiden taakse, mutta kun pääsette landing zoneille, niin se on tuolla Alfa-ryhmän asemissa on Bivouac-niminen respawn pointti. Respaatte sitten sinne, jos kuolette. Myöskin Bravo. Okay. Kyllä, joo. Eli jos sniperit kuolee sillä mäellä, niin takaisin ette pääse kuin valtavalla kiipeilyllä ja marssilla. Niin No niin. kannattaa tehdä jotain muita pää alhaalla. Joo. Pää alhaalla. Joo. Kyllä, pää alhaalla, saatana. Bivouacilla on pieni varustelaatikko, mikä sinne airdropattua aikaisemmin, niin siitä voi ottaa jotain mukaan sitten, kun respaa siihen ja Mä en lähtee kuullut takaisin aikaisemmin, että missä päin se oli se pivoukki. Oliko se tässä jossain välissä? No toi Alfan. Mutta Bravolla ei ole pivouakki vai? Ei Bravolla ei ole. Bravo meillä on sama sitten. Eli Noniin. jos kuolette, niin Overwatchin paikka vaihtuu. Ja asia on kunnossa. Mä jatkan tuohon, että Erkka voidaan tilata sitten, jos sattuisi käymään joku Niin, joo. Ei kuudota, niin voidaan tilata ammuksiin lisää. Joo, niin mä eli meillä on airdroppi käytössä, jos tarvii. Niin katsotaan sitten, jos te kaikki heitätte henkilöä, niin mietitään sitten, mitä tehdään. Joo, se medikaalista ja respoista. Ja se mun piti sanoa vielä, kun kysyttiin tuolla Discordissa, niin TCS-pelissä niin ei ole yleensä niin kysytty lupaa striimaamiseen, vaan oletus, että joku saattaa striimata. Onko se kaikille ok? Nyt täällä on eri ihmisiä, ketä ennen ollut. Niin... Itselle on ainakin. Joo. Kelläni on vastalauseita. Ei. Ja kuitenkin usein menee sitten jako niin, että vain Discordista jaetavalla linkillä pääsee, eli ne ei ole missään julkisessa käsittääkseni ainakaan kovin monella. Joo. Hyvä. Oliko siinä Krimin vastaus tuohon medikaaliin vai halusitko vielä sitä säkittämistä tai sitä... Oliko sinulla vielä niin jatkokyssäriä tuohon? Eipä juuri. Jes, mennään noilla. Jos fiiliksen mukaan säkittää jonkun, niin tuokaa se kotiin sieltä. Joo. Tuo 6 säkkiä mukana, että kaikki en saa mukaan. Joo, kyllä. Palasiksi vain niin mahtuu enemmän. Kopterista löytyy lisää, niin ehdään. Ja sitten se meidän päätehtävä on tuhota ohjuslavetit, niin siellä on, kattokaa inventorista, niin kuin inventori, niin näette, että teillä on sellaisia jääkäreillä ainakin niin niitä räjäytyskalustoa siellä, niin jos se ei ole kovin tuttu, niin nyt on hyvä hetki harjoitella sitten siellä kuumassa kohteessa niitä.
Napataanko lisäksi vielä tuosta laatikosta M112 sijaan vai riittääkö nämä mitä meillä? Partiojohtajat päättää, mutta jos nyt tehtävän tekijä tunne, niin nämä riittää, kun ne on taas säkissä. Niin olen sen verran monta vuotta pelannut, että riittää. Mutta voit ottaa, jos tykkäät, niin ihan up yours. Erkka, kysymyksiä? Ei kysymyksiä. Bravo liikkeelle, toimikaa. Alfa liikkeelle. Alfa. Perässä seuraa. Mä en tajunnut äsken testata näitä pommeja. Mites nää nyt niinku toimii? Testataan livenä. Otetaan, ei mennä vielä se on sisään. mielenkiintoista. Radio 3 kaikilla. Oh. YKK. Sitten sen verran ilmoituksella kaikille, että tuolla kentällä kun päästään itse actioniin, niin mä otan enemmän roolia sit siellä kentällä, niin jotka johtaa yhden kuvan paremmin. Joo, eli meillä on tehtävääkö niin, että mulla on yleistilanne ja meillä on taistelutoiminta. Mahtavata saatana, kiva, että ollaan täällä. No, joku voisi helikopterissa sanoa, että se on pommin laitannut. No, joo. Ranskalaisen viivon. Otetaanko me enemmän niitä kantaa vai mitä? Sininen partio, jos meikäläisen kuolla korjaa, niin Juks on seuraava komennossa. Hyvät naiset ja herrat. Ajoneuvo nousi. Ajoneuvo nousi. Ajoneuvo nousi. Ajoneuvo nousi. Nyt katsokaa, että se Janari pääsee kyytiin. Oopa pehmeä penkki. Eli Windows-napilla tuijotat sitä kopteria, get in ja passenger numero ninnun nannu ja sit varmaan saattaa onnistua. Dimeksi ja Papussa olkaa taistelijapari ja Kuikun meikäläisen taistelijapari. Yes. Okei. Hunteri, onko te paikalla? Mietitään, että helikopterissa ei yhtään pommeja enempää. Keltainen paikalla. Keltainen paikalla. Mahtavaa. Logani. Punainen paikalla. Se tuli Kreivin aikaan se ilman. Herppy. Herppy. Sininen, täältä kopterista löytyy varusteita, niin täydentäkää lippaita, bandagea ja ottakaa jokainen 1 pussi verta mukaan medikin avuksi. Siis salineen vai? Salineen varmaan ei täällä. Joo, saline. Tässä tapauksessa ei ole verta, eli saline. Kerro. Raahallisesti, eiks vaan? Juu, mä en tiedä. Tarvitaanko me epi? Se on enemmän medikin hommia, niin ei tarvi sitä. Good. On nyt 10 lipasta. Riittääkö se? Sillä pääsee aika. On Sukrimi kiikari tai etäisymittari? On sekä molemmat samassa. Mennään paljon rakennuksiin, niin suositellaan ottaa myös mahdollisesti muutaman granaatin mukaan. Onko täällä savujen värellä mitään väliä? Ei ole väliä mitä savua otat, mutta jos halutaan koolata jotain tiettyä, niin sit koolataan, että minkä värisellä savulla on jotain. Joo. Sitten nopea räjähteen laitto brief. Kiitos. Control Windows. Mä voin heittää. Control Windows heität sen räjähteen maahan. Ja Windows-napilla virität sen. Siinä oli lyhyesti. Ja se timeri, niin se on minuutit ja sekunnit sitten, että se ei ole tunnit ja minuutit, vaan se on minuutit ja sekunnit se timeri. Joo, se on ihan hauska huomio. Mutta se oli vissi timeri. Joo, se ollaan käyttää siitä timeria, siinä on Clacker-ilmiössä olemassa. Ainakin osalla porukasta. Joo, tuo on se timeri parempi kuin Clacker, jos Clacker-kaveri kaatuu, niin aika monen keräily niissä.
Hornetteja vasen pommittamisen, että lähtee suuntaan samoihin aikoihin. Minuutti. Minuutti. Kuulee. Joku. Kohta tulee käsky ajoneuvosta nouse. Ja ulos pääsee Ville Veikko VV. Ajoneuvosta nouse. Ajoneuvosta nouse. Ajoneuvosta nouse. Kiitos Risto. Joo. Piirsin mustan viivan ja takset kärjen sinisen kanssa smutun perässä. Joo, auto menee. Ole hyvä. Joo, rivit kuulolla. Sitten kärkee perässä ja toinen perässä. Ole hyvä. Ja hapa ei muuta kuin sinisen kiinni. Yes. Lähdetään keltainen liikkeelle. Meikäläisen pari kärjessä ja pakussointi Möksi perässä. Kuljettaan tässä sinisen partion perässä. Joukkojohtaja ja Lämäri kulkee meidän kaverina. Bravo, Alfa. Teidän ruotsalaisella olla. Saat kepeässä.
Onko se joukkojohtaja jäännöstä vähän? Joo, taitaa tulla joo. Tuolta tulee. Astmakohtaus. Yes, eli seuraava plattapaikka, kun tulee luokan, niin juokse vaan, niin missä ikinä on sellainen siitti plattapaikka, niin heitä siihen. Jos tulee tuommoinen stoppi, niin pidetään ne omat tarkkailusuunnat sillä lailla, että tästä eteen ja takana kuikki vasen ja seuraava oikea ja viimeinen taakse, niin saadaan pieni 360 automaattisesti. Tässä näyttää olevan semmoinen. Aina jos tulee tommonen tahaton pysähdys. Täystetään Eastin asemissa. Liikkukaa Eastin ja ottakaa sinne asemaan. Aavorivin kaltaista South East suuntaan. Mulla on visuaalita meidän tarkka ampuja partio. Missä päin se on? 135 Mäenpäällä. Keltainen savu siitä sauttiin mäkeä ylös. Visuaali varmaan ohjuslavetteihin tuolla, onkohan L1 L2 koordinaateissa, ihan tuolla East-kulmassa, North-East-kulmassa. Joo, mulla on visuaali 3 ja lavettiin. Sama mulla. Joo, näyttää olevan 3 lavettia siellä. Keltainen näkee 3 lavettia L1 kohteella. Ihollispartio niiden edessä kulkee vasemmalle 4 miestä. Joo, visu. Oikein. Loppukatveessa siellä voi olla lisää. Kuorma-auto tuossa tornilla. Useita kuorma-autoja itse asiassa tuolla. Southwest reunalla. Katelkaas ympärilleen.
Tuolla visuaali compoundin southwest reuna 3 maastokuorma-auto, 1 Uatsi. Ei aseistettuja. Korjataan 4 XM. Tästä on sen verran rapsakka etäisyys, että eipä näillä meidän kiväärillä kauheasti teoksi kellään mitään järjempää asetta. Ei taida olla kuin kivääreitä. No ei meidän parlaankaan. Juu, siis sitä tarvittiin. Kyllä teillä kikarit tähtäimellä näkee ihan kohtuullisen hyvin tonne. Mutta osuuksella sitten enää se on erikseen. No se on, mutta onko siinä nyt mikä 300 metriä? Ei se toivotonta ole. 400 sinne on, mutta ehkä. Sanoisin, että ei ole vörttiä. Toivottavasti lähdetään jossain vaiheessa lähempi, mutta kyllä me näin toimitaan. Meillä on nopeat tuolla. Haapana, eikö sammuta sen East-reunalla, niin Lavettien takana oli kiertoparti. Oliko se ilmoitettu? Joo. Joo, näin. Joo, ne menee tonne rinteelle tuolla East-kulmalla. Missähän tällä hetkellä liikkuu? Mä niistä on kivikkojen niin kun välistä, mikä tuolla näkyy tuolla aikanaan suunnassa 100. Meni kohti itää. No näkyy just ehkä suunnassa 101 puitten. Noihin lähempiin vartiotorneihin varmaan osuis, mutta ei noihin kauempiin. Joo, ei, ja melkein joka talossa, mitä mä katoin, niin on väkeä sisällä, että siellä pitää kyllä pitää silmät selässä. Jep, ja tuolla katolla tuolla tutka alla ainakin 1 hebo. Joo. Täytyy sanoa vähän tarkkarihommia tekevänä, että tarkkareiden asema ei ole mitenkään optimaalinen. Liikkuva Watsi portilla. Joo. Southwestista Uatsin sisään taloon tai tonne compoundille. Onko se herra iso herra siellä? Ei. Niin onko se jokaisessa tornissa joku? Oh. Toi on joku iso herra, joka tuli just sieltä. Mihin se kaveri meni? Se kävelee just tuon toinen vasemmalla niin puolella. Siis ase selässä. Juu, kyllä. Joo. Ei oo visuaalista. Menee vasemmalle. Ja tuolla Vuotsilla tuli joku kaveri, joka oli ase selässä ja vähän sellaista upseerivarastosta päälle. Tuonne korkean tornin, lähimmän korkean tornin taakse. Lähinnä tiedoksi. Joku kiinnostava kaveri. Se visuaali edelleen, se kävelee toinen takaa menee. Joo, näkyy. Katsotaan vähän muita sitten. Semmoinen perusjuttu nyt, kun tässä jokainen varmaan omistaa kiikarit ja kiikaroi ihan vitusti, niin sillä puolen minuutin välein vähintään pois ne silmiltä ja katsotaan toi lähimaasto aina ihan paljalla silmillä. Se on ikävä, kun siihen kävelee kaveri sillä että on kiikarit naavalla koko ajan. Ihan jokainen tekee sitä säännöllisesti. Eli vuorottelee paljaan silmiä kiikarit hästyn väliin. Oliko tässä? Se kiertopartio on nyt 114 toisella puolella. Keltainen soi. Lähdetään kohta ryhmävarajat matkaan.
jatkaa itäkoukulle. Valmistautukaa. Tässähän minä. Jees. Ei vitsi varmaan soitkin, niin mennään haetaan ensin tuolla koukulla listin kautta ja niin vedetään vähän väkeä alas kauempaa ja sitten sen jälkeen annetaan sniperista laulaa tuonne hetki. Joo, oliko sulla siis, näytit sä kartasta äsken jonkun paikan? Ei kun mulla on tuossa pitkässä just juttua vähän. Jees, kuitti. Niin, eli itään vaan haetaan sieltä paremmat tuliasemat. Juurikin näin, joo. Voisi pyrkiä johonkin varmaan 150 metriä jopa, että... Joo. Voisi jotain tehoa tällä meidänkin tulossa. Joo, mä mietin kanssa, kun tästä 300 metriä tuohon niin aitaan, niin se voi olla... Aika lailla joustelua. Niin haetaan kun olet hyvä asemat, ja sitten lähdetään, niin tää tulee sitten tää sininen tiivi tulee tästä suoraan tuonne, kun olemaan aikaan, mennään tuolta. Katsoen niin 098 puitteen välistä näkyisi kiviään, niin se voisi olla... Juu, tuolla on hyvä asema, jos mennään tuonne lähemmäs ohjusvaunuja, niin ihan mahdollista. Ei mitään, saa suorittaa, mä tulen perässä. Perässä, selvä homma. Lähdetään keltainen pohjoisen kautta itään liikkeelle, tulkaa perässä, meidän perään tulee joukkueen varajohtaja. Selvä. Liikutaan. Liikkuu. Keltainen liikkuu. Hidasti vähän tahti. Jaa, Tommitero. Pitkään, mutta jes, oli juttu, että me yritetään päästä ehkä hiukan lähemmäs kuin se 300 metriä. Ehkä joku 150. Siellä on pari hyvää kiveä, me mennään sinne, niin ehkä se sinnekin voisi ottaa sitten ennen kuin se, jos se sniperitiimi aloittaa sen räiskimisen, niin liikkuu se sinnekin vähän lähemmäs kenties. Jos tulee kontakti, niin vasta tulee levitetään avorivi tai irtaudutaan riippuen siitä, mikä on kontaktin vahvuus. Katsotaan päästäänkö johonkin kiville asti, mutta vähän tavoitteellista olisi semmoinen. Eli lähellä niitä laukaisuajoneuvoja, niin päästään sieltä sitten hivuttelemaan. Koitetaan välttää kiinni jäämistä. Tuolla edessä suoraan vahtitorneen, levittäydytään noille kiville Dimexin ja Bakussa, ottakaa toi vasemman puolen kivi, mennään kuinka oikean puoleiselle kivelle. Sinne vaan hiiviskellä. Selvä. Kuitti.
varmaan hyviä tuliasemia, ei tarvi. En tiedä miltä ne näyttää, niin ei muuta kuin etsimään puja. Sautista tulossa joku kiertopio, katsokaa näettekö. 166 tommonen vartiotorni. Siellä ukko. Joo, huomasin saman. Se pitää melkein puottaa, jos haluaa lähemmäs. 186 kans vartiotorni tossa ihan nurkan lähempänä vielä. Sata 79 on myös vartiotorni. Okay. Sitten yksi, joo, 4 vartiotornia mä lasken kaiken kaikkiaan näkyy tästä. Kaksa, kun on tuommoinen joku korkeampi rakennus, niin siellä on ukko, mutta me voidaan mennä kiven taakse varmaan sieltä suojaa. Hoi kuulolla, onko meillä lähiuhkia? Jos ei, etsikää tuliasema, tehdään vähän pareittaa maalipriorisointia ja mahdollisimman nopeasti ilmoitus siitä, että ollaan tulivalmiita, niin päästään aloittelemaan. Eli tarkka ampujen tuleen avauksesta, niin komennan sitten meillekin tulee avauksia. Ilmoituksia kootte, itselle tulivalmiita. Haba aloittaa tuota vestin puoleisesta tornista. Kiven vasemmalle mulle ei mitään. Mihin meni? Eikö mä mietin, että tarviiks meidän kaivaa tähän mitään vai eikö me aika hyvin päästä tuosta kiven takaa ampua? Pääsisi pysty kiipeä päälle, jos niikseen tulee. Southwestista kuunnelkaa. Kiertopartia lähestyy Southwestista, etäisyys 75 metriä. Menee ohi meistä, mutta pidetään piikillä. Kiertopartia suunta 190. Kiertopartio katos kivien taakse täältä, eikö se tule vielä 2 perässä? Vakuus on valmiina vaikuttaa noihin tai siis vartiotorneihin. Dimeksi valmiina vaikuttaa. Loista. Varmistan vielä, että kiertopartion ei ole enää visuaalia. Ei oo meiltä, ne meni kivien taakse. Joo, näin mä ymmärsin. Varmistin sen vaan, että se päästetään nyt tarkkaan ampujille ja sen jälkeen aletaan toimintaa. Kiertopartio edelleen tuossa compoundin edessä etenee itään päin. Mä oon tässä kiven päällä, niin mä näen. Kuit. Niin paljon kuin mä suhun luotankin, niin on se 4 ukkoa aika paljon sulle. Joo, ollaan valmiina.
valmistaudutaan avaamaan tuli. Ei ilman eri käskyä sitä, että vihollinen avaa tuli. Ottakaa piikille. Valmiina. Valmiina. Tulta. Vihollinen ottu. Yksi toinen pois. Kaikkea. Vihollinen tuhottu. Aika hyvät noi panssarit, niillä ottaa aika paljon luotia vasta. Kuit. Tuolla lännessä tuolta aidan aukosta näkyy mies, kun meni karkuun. Joo, visuaali meni tai vaan samalla talon taakse. Katsotaan milloin päästään tuohon aidalle, mutta jos on vielä maaleja, niin tuotaan. Suunnassa 172 jalkamiestä. Tuotkaa. Vestiovia aita-aukolla vaikka. Joo, siinä on paljon eläitä vielä. Ja ampuu kohti. Tää on tulta. Joo, otin kanssa. Tuhottu 180 suunnassa. Huikki, onko maaleja? Maaleja suunta 106, 3, toinen aida-aukko. Kuitti. 90 vihollinen tuhottu. Huikku ottaa nuo seuraavat kivet haltuun, keltainen, jos teillä 180 suunta. jos teillä on Kivet maaleja edelleen Dimexiä pakussa, niin käyttäkää mahdollisuus hyväksi. Me edetään tuohon seuraaville kiville kohti South, ja sen jälkeen kun ollaan päästään sinne, niin sen jälkeen te tuutte perässä. Kuinka mennään? Koitetaan. Dimeksi otti osuman. Dimeksi otti osuman. Medic. Dimeksi pakussa ootte jo kunnossa. Pakus on kunnossa. Dimeksi ei kunnossa. Dimeksi maissa. Mitäs sun kaveri? Ei sano mitään. Otin osuman. Haavoittunut tuun kiveltä alas. Jes. Jos siellä ei pysty olemaan, niin tulkaa pois kiveltä. Etsitään semmosia asemia, missä on enemmän suojaa, ei meidän tarvitse nähdä koko compoundia kerralla. Tämä päijän kivi on ihan hyvä tänne suojissa, hoitakaa se haava ensin. Pandaan päälle. Suojan.
Onko mitään käsitystä, mistä tuli se ammus? Ne on varmaan ne viholliset, mitkä on tossa aidan tällä puolella siinä kivien välissä. Joo. Pystytkö, tai sano kun pystyt liikkumaan, niin lähdetään tonne. Pystyn liikkuun pääpandattu. Yes. Makussa väkimäksi me lähdetään sinne keltaisen muun osaston luokse. Tulkaa. Tulkaa katveessa. Tänne tulee kuulaa jonkun verran. Otetaan pieniä asemia sieltä täältä kivien nurkilta ja ruvetaan tuhoa yhtä suuntaa kerrallaan. Oikein. Otetaan tulta. Akussa näitä ammutaan jos tässä. Joko niistystä tai... Vähän niinku tänne katveeseenkin on. Kattokaa, ettette oo haavoittu. Akussa on kunnossa. Eli keltainen partio, meidän tehtävä on lähinnä vaan tällä hetkellä sitoa vihollista. Tästä on ihan toivotonta edetä, eli jokainen etsii vähän yhtä nurkkaa, mistä pystyy ampumaan. Southeast pääsuunta, mihin toimitaan. Kattokaa toi joku kova suoja vieressä, että te me avummille. Tonne jos levitettiin vähän Southwestiin, tuolla vähän lisää kiviä. Ja. Ootako kovi? Joo. Mä just. Menee tonne meidän snipereiden suuntaan, menee jo partio. Ja tarkkaampujen suuntaan. Joo. Ammuin varmaan 5 kertaa eikä se kuollut. Kannattaa varmaan poukata pikkusen tonne Eastinpäin vielä, että päästäis tuolta niinku Southwestin suunnalta ampumaan. Tai siis Northeastin suunnalta Southwestin. Tää on pikkusen kuitenkin huono, koska ne näkyy. Niin, jos kato käytettäis mä tosin tommonen notri, mä voitais jonkkaa käyttää apuna ja souvelta nyt 131 mä en tiedä. Ei kovin kauaakaan, jos ei meidän oma joukkue kovin pahasti, niin meillä varmaan pystyis tekemään. Joo, tehdään vaan. Saa suorittaa. Keltainen, lähdetään tekemään pieni koukku, mennään tonne Northeast puolelle compoundia, eli otetaan hetki matkaa Nortiin meikäläisen perässä, sen jälkeen edetään Northeastiin ja sitten mun perässä niin 131. Kuite. Perässä irti Nord. Perässä irti Nord. Onko tää mitään suojaa toi? Southwestissa kohta suojaa.
Vihollissuunta Southwest ruvetaan etsimään asemia. Kiviä tuolla Southissa yömässä. Northwestin rakennuksella ei ole omia. Huomioikaa. Northwestin rakennuksella ei ole omia, mutta ne on kaukana täältä. Visuaali on. On tulta. Sama. Kolme vihollista tuotu. Hyvä. Anna kun yrittää jostain kurkata, niin piu. Muistan sitten niistä omista, ne on käytynyt suoraan vestiin meistä, että kattokaa ihan vitun tarkkaan ennen kuin ammutte, jos joku kaveri kävelee kohti AK:n kanssa ja se AK näyttää RK:lta. Jees, onko aika heviväriset nämä puvut kuitenkin? Joo. Joi, mistä tuosta voi. Ai saakeli. Tulee kohti. Se on kiukkunen. Imäksi ootko kunnossa? Joo, Kunnossa. Mistä se tulee? Mistä se on? Tosi kaukaa. Onko se rakennuksesta? Ihan kohti. Missä se krimi on täällä jossain? Tässä. Ja me voitais periaatteessa pautua kohta kiinni noihin 23221, eli käytännössä ajoneuvot ja periaatteessa vaikka panostakin mielipidettä. Juu, kannatan. Suunnassa 255 on sitten omia tuolla rakennuksessa. Se on joku savu meidän lähellä. Onko se... Ai, monesti heittää savut. Kuuluu granaatpistolin ääniä tai vastaavia. Jees, saa sulketta. Jees, kuitenkin. Jees, meille uusi tehtävä. 22-21 23 alueella on ne ajoneuvot, niin koitetaan ottaa se alue siitä, otetaan se alue haltuun. Ja tuhotaan lavetit. Selvä. Kuitti. Käytännössä ovat Southwest. Siirrytään tuohon. Huomio, lähdetään South-South-East. Siellä on vielä jalkaväkeä lavettien seudulla. Koitetaan niitä vähän nirhata tästä metterajasta ja sen jälkeen isketään. Kuitti. Jas, nyt tulee jostain. Loveteille tuhottu vihollinen. Älkää menkö sieltä. Tuli yksi tappio tohon noin. Tiemeksi otti osuma. Joo, koitaan savuttakaa raahata. Savuttakaa. Mä oon haavoittunut vielä toistaiseksi.
Savu heitti. Kato, jos saadaan se tiimeksi otettu evittyy pois sieltä. Joo, koita repiä. Mä heitän vielä yhden savun tohon. Meni kans. Sit vaan hakemaan. Revi. Jatketaan toimintaa. Kuik. Joo. Hoidat sä medikaali, hoida. Joo. Mä voin hoitaa medikaali, hoitako te eteenpäin, niin saadaan lisää äijä hyökkäämään. On se vielä jalossa. Joo vaan. Välitiedota keltaiselle 1 kasuaali, hoidetaan ylös sitä. Heitetään granaatteja tonne alueelle. Heitetään granaatteja tonne alueelle ja sen jälkeen lähdetään iskemään sinne. Meidän pitää päästä lähemmäs, päästään lähitaista. Melkein suosittelen, että menee sieltä oikealta alas. Jes, mennään oikealta, ei sieltä vasemmalta ollut mitään asiaa. Joo. Dimeksillä sulla on kaikki kattuna, pistää vähän splinttiä vielä ja... Granaatti meni tonne. Katsotaan sun pulssia sun muuta vielä. Toinen. Heitän. Muurille southwestiin. Meillä on täällä kasuaali, mitkä tarvitsisi verta tällä hetkellä. Tehokkaita on käsikranaatti näköjään. On tosi hyviä. Saisi saada tänne sitä. Jotain 20 granaatteja saada. Jostain. Kaksi laveria tuhoutu. Jopa 3. Joo, mutta se on mukaan se kroppi. Mistä tulee kuulaa, kun ei päästä vielä? Luks, mene rikki, Lugani. Etitään. Mä otan Dimeksestä kantoon, niin mennään tuolla lähemmäs. Juu, kuitti. Jatketaan etenemistä keltainen southwesti muurille. Tai korjaan, siis se on norttin muuri, mutta southwestiin tästä mun perästä. Joo, mä saan kannettu sun. Joko Dimeksi on mukana? Ei näe. Kuitti, niin se voi olla. Alue haltuu, sen jälkeen tosi nopeasti aletaan tekemään tuhoamistöitä. Kyllä. Tämä clear, tämä ensimmäinen. Ajoneuvojen vieressä jossain. Joo, keltainen yrittää ottaa noita lavetteja haltuun paraikaa, niin yritän krahtaa. Pysykää maissa, Kronia. Tutkitaan. Ei enempää Kronia. On granut loputenkin. Ai, täytyy palaamaan. Älkää menkö ajoneuvojen lähelle, jos se syttyy. Ja. Kuitti. Käykää panostamassa yksi panos tonne 2 ajoneuvon väliin, Quick, ja sitten pakussa laita tähän lähimpään ajoneuvoon. Siinä oli vielä vihollinen, hyvä. Mä suojaan tän Southwestin suunnan.
Nortti, Dimeksi, Sautti, Kuikki, laittakaa ajastus 5 minuuttia. Ja 5 minuuttia ajasta aikaa. Laittakaa 3. 3. Okei, mä oon valmis. Valmis. Jees, onko ajastettu? Ei vielä. On. Ajastakaa, lähdetään pois. Lähti päällä. Irti Nortti. Joo, Irti kyllä Nortti. kuulee. Joo, vois olla. Mä olen edelleen täällä. Norttimäellä. Mä ottaa kroppaa lähemmäs sinne tätä kallia. Kyllä Dimeksi on jossain siellä nortisti. Joo, otetaan vaihteen. Älkää tuoko lave teille. Okei. Perältä. Joo, oma tiimi tavoittelee Crimsonia. Takaa tulee. Takaa tulee. Vaatii vähän osuma. Selvittäkää nyt sitä. Tervetuloa. Onko selvyys mitä ammutaan, onko tappioita? En tiedä mistä ammutaan. Saadaanko Northeastiin porukka irti, saadaanko irti vaan? Northeastiin tuohon kalliolle, Northeastin kalliolle. Onko se Dimeksi siinä onko se ihan död? Ei, kyllä se pussi vielä, mut verta tarvitsisi, että se nousis ylös. Mistä vitusta se ampuu? Pääsee pakkuukseen. Omia siellä Northwestissa sit kanssa. Tässä ollaan. Ilmavaara, tuo vihollishelikopteri Southwest. Ilmavaara. Saa ampua. Aivan vitun liian kaukana. Loukonin sijainti. 2 helikopteri. Valkoinen savu. Siellä on omia. Tulkaa kiville suojaa, älkää jääkö avoimelle. Kopteri vestissä. Otetaan asema tähän kiville ja odotellaan sitä lämäriä tässä. Vihollista voi ampua. Huomautan, että omia vestissä compoundilla. Keltainen lähestyy. Punainen lähestyy. Mä tsekkaan, onko ne kaikki räjähtänyt noin vaunut. Kaikki on hajalla noin noin. Launchit. Onks täällä joku? Tässä. Hyvä. Tässä on kroppa. Verta tarvittaisiin. Muuten on hyvä pulssi. Kuikki, lähdetään tsekkaa se räjähdys, että meillä on kaikki tuhottu. Joo, mä tsekkasin ja kaikki on tuhottu. Kaikki tuhottu. Hyvä, sä hoidat ja mä jatkan. Juu, mä hoidan. Yes. Lisää hapaa. Punainen keltaisen luona. Northwest. Kuinka Northwestissä? Yksi kopteri laskeutui tonne Southwestiin ja sillä.
on tää merikkihoito meidän yhtä kaatunutta, jos se on ylös, niin me ollaan valmiit poistumaan paikalta. Kuulostaa hyvältä, että tarvitaan kroppa vaan ylös ensin, niin sitä voidaan lähteä. Tuleeko sitä elävää? Odotapa selvitän. Oliks merikki täällä? Joo. Tarviiko apu? Halo, oliks merikki täällä? Juu, on. Mikä tilanne? Mikä tilanne se on? Verta pitää saada lisää vaan se. Koko ajan pumppaa pussista. Okei. Selvä. Me yritetään selvitä, että lähdetäänkö jalkaisin pois, vai haetaanko heko tänne. Mutta ilmoita heti, kun saat tämän ja ylös, niin mä tiedän, mitä tehdään. Juu. Kiitos. Tommi, Tero, meillä on edelleen kroppa maassa. Verta menee, mutta ei saada äijää ylös. Jos me ei saada sitä ylös, niin meidän on pakko ottaa heko tänne. Okei. Ehkä se heko tänne. Pakussa on kuikki mukaan, lähdetään hakemaan sinisiä kavereita tuolta ykkös-kolmostalolta. Lähdetään Northwestiin ripeästä juoksuun nyt. Pakussa on. Kaatunut mies ylhäällä. Loistavaa vaan. Krimi ilmoittaa meidän kroppaa ylhäällä. No aivi nopein. Selvä, tämähän on hyvä tilanne. Joo, ei sulla. Verta tulee lisää sul vielä, et ei mitään hätää. Sanokaa, kun olette valmistukaa tulemaan. Mennään keltaisen avuksi tuonne noin jatkamaan hommaa. Valmiina. Mä oon ihan valmis. Hyvä, perässä Mars. Suojaa muurilla. Omia edessä keltainen. Joo, kropparyhmä liikkuu. Nähdään keltainen tuolla muurin vieressä. Tullaan teidän perässä. Oi. Ammuta. Mistä se tuli? Täällä pitäisi jossain olla. Sautti, mä sain. Silmutti. Sijoitus väärin. Perkele. Nurkasta päin. Mä tuun. Mä paikkaan sit heti kun tuut siihen. Mistä tuli? Laakit sautit suoraan vai? Sautista mun mielestä. Joo. Ja krimiryhmä kontaktissa. Ei oo mitään hätää enää. Mua hoidetaan ja jatketaan matkaa kohta. Se on vähän pikkasen peinit päälle. Kyllä. Se tuli mun mielestä Sautista päin, tuli tuolta. Joo, ei visuaali. Joo, ei. Jatketaan matkaa. Kuinka lävyörtä taloa. Juupa on jo meidän takana. Kuitti. Tuossa oli äsken mä en tiedä, toi yksi liikkunut tosiaan, mikä kuoli toi yksi kaveri. Oma. Onko toi tyhjennetty?
Eli ne on mennyt tässä sisään varmaan. Joo. Jees. Ryhmä tulee saman paikkaan. Ollaan muurissa puolella. Tähän näin lähisuoja. Odotellaan tässä. Onko Omia. Omia. Logan Edimex. Joo, tässä on medit kanssa. Onks meillä kroppia täällä? Ei pitäisi olla Se on aika ilkeä kaveri siellä talossa. Okei, onks me kaikki tässä? Crimson saavutti keltaisen. Niitä oli Keltainen kaksi. kokonaisuudessaan paikalla täällä kakkosen päässä. Näitäkin päästä ylös. Joo, kattelin pitkään mustaa ruutua. 2 tohon kaatu ja Juksi vissi otti respawnin. Tässähän minä. Täydennyksenä. Se on tossa, sininen on tossa nurkalla Southeast, Crimisilli 2 En saanut edes annettua CP. Southeastista tulo pakemeita kohti. Maantia. Pitäisikö tuolta katolta lähteä? Tossa Southeast väkeä. Granaatti, Juupa. Joo, levittäkää tuonne. Aha, se oli savu. onko kellään visuaaleja? Ilmoittakaa heti radiolle, jos on. Valkoinen savu Southeast vihollista. Kuitti. Heidän granaatit imeksi siellä. Kestä sinisen tilanne nyt on? Onko meillä yhtään sinistä hengissä enää? Juupa Juks tässä. Juupa ja Juks tässä. Juupa ja Juks tässä, sininen okei. Keltainen, älkää edetkö sinne sauttiin. Älkää ohittako sitä tankkia. Me varmaan lähdetään tästä vittuun ihan just. Sinisiä 2 tässä näin keltaisen mukana ja punainen tässä kanssa, että... Mä en niille sinisille saanut annettua CPR, et en tiedä mitä niille kävi. Okei. 2 on tossa ton vitostalon pohjoispuolella. Kuittia, tarvitseeko sitä savua vai? Joo, kuitti. Hei, meillä on Seenari ja Juupa. Eikö Seenari kun puuttuu missä? Jos Hunteri on hengissä, mulla on tässä Juupa ja Juksi. Niin... Mihin sä otit sen LC:ta? Pidetään asemat. Joo. Joo, tiedäks Hunteri hakee meillä LZ-paikkaa, niin sieltä on Heko tulos, niin poistuu sen jälkeen. Joo, meillä on ihan hyvin tässä suunnat, mikäs tässä on tässä. Kunhan tankilla on. Kerroks vähän koordinaatti Hunterit, missä päin, onko se tästä pohjoiseen vai? Pohjoiseen kakkosesta. Annaks sä Tommin käsky, kun me saadaan siirtyä sinne LZ-talle, niin meillä on tässä asemat paraikaa. Sulla on vissiin parempi näkymäiset kuin meidän alueelta. Me siirrytään. Lähdetään luultavasti pohjoiseen kohta, sinne on löytymässä LZ:stä. Joo, kaikille tiedoksi vihreä savu LZ-talle, mars.
Rakennuksen yksi pohjoispuolen LZ, vihreä savu. Yes. Meillä on Nortissa rakennuksen yksi pohjoispuolella vihreällä savulla merkattu LZ. Odotetaan, että käskyä lähtee liikkeelle. Siitä vaan. Liikutaanko me? Liikkuu. Hekolle. Okei, tuli irtautumiskesky, lähdetään irti. Irti Nord ja vihreällä savulla. Irti, pohjoinen, vihreä savu. Irti, no pohjoinen, vihreä savu. Pohjoiseen. Oma heko. Oma heko päällä. AI lentää kyllä just niinku AI lentää. Mikä vois mennä vikaa tässä lopussa? Otetaan sininen ensimmäinen, lisää hekoa, keltainen suojaa. Sininen ilmoittaa kun valmis. Me odotetaan, että sininen menee sisään, suojataan sen aikaa. No nyt sininen varmaan menee kopuun nyt. Toinen kopteri Pitäis hakea tuon Bravo. Sniperiporukka. Se vähän koukkaa täältä päältä vissiin. Valmistautukaa nousee kopteri. Hyvä punainen sisäheko. Odotetaan vielä näköjään yksi. Muistakaa kyykyssä kopterin vieressä niitä roottorilavoista. Ja keltainen sisään. Liikkeelle ja sisään. Kiitos. Keltainen sisään. Mä tuun viimeisenä, mikä ohi. Varokaa pyydistä roottoria, kuka meni perästä. Hyvä huuto, kiitos. Keltainen kyysi. Alfa kyydissä. Tommitero Alfa valmis. Kaikki hekossa. Joo, kuitti, odotamme Bravo. Onko tässä jossain jo vai? Kyllä ihan idästä. No niin. Pohjoisesta tulee lähes. Tuossa aseet. Mitäs se on, onko äärimmäinen homma? Ajoneuvo nousi. Ajoneuvo nouse. Zulu Alfa, Ollavara Linninen, Updagna just nousi. Sopivan mittainen tehtävä. Joo. Älä vielä sano. Hehe. Joo. Danilla on yleensä kello kädessä tässä ja se tietää tasan tarkkaan kuin pitkään se tehtävä kestää. Kokemuksen syvä rintaääni kato puhuu tässä tällä hetkellä. Mitäs tässä vaihdettiin tuohon niinku ajoneuvon radioon, vai onko tässä erikseen semmoista? Se voi olla, että ei joka slotille. Joo. Noniin, hyvä. Noniin. Kiitos.
Kiitos. Kiitos. Hienoa. Jee. User left your channel. Just te. Just te.